No niin, päivä kaikille, se on Toontownin parissa. Se on iloinen peli oikeesti mun mielestä. Tätä aikana lapsenakin pelasin, nyt tulen pelaamaan. Vaikka tää on aika semmonen lapsinen peli, mutta ihan paljon iloinen kuitenkin. Jos joku ei pysää pelissä, niin laittaa vaan dislike, mutta kuitenkin tää on kovaa peli mun mielestä. Ja tämä tulee mun kanavalle myös. Ja lauta. Tää on niin kovaa peli oikein. Tätä peliä on vaaksista, tää on niin kovaa peli. Kaikki vaan pelaamatta, tää on niin kova peli. Kaikkien pitää pelata tätä. Tässä on niin mahtavat äänet. Äänet se on pelattu. Mä en tiedä, että se on pelattu kovalla, mutta ihan sama tää on niin kova peli, että mä jaksaa tyhjentää, että mä olin kovas musaakin. Että turha kuitella tähän ääneen, koska se on niin kovat äänet. Ja ihan sama jos mun ääneekin. No, se kuulostaa ainakin peliään. Tässä on niin kovat peliäänet, että se on. Sieltä lähtee. Koskettimmiren. Mä kaudella koskettimmiren. Tää leversi. Nyt saa omaa perhaan. Sieltä lähtee. Ai, osua. Ai. Sieltä. Sieltä lähtee. Ja the double kill. Ensimmäisenä final killkamme. Jos äänet on liian kovalla, niin ottakaa peliä. Sori, on saat. Mä annan kyllä noin. Mitä mä kellin? No niin, taas jatkuu. Wohuu, laginen. Nettillä saata leikkaa. Olen iloinen, kun pääsen pelaamaan tätä peliä. Joka on niin iloinen, että sitä kaikki kuuluu. Tästä saattaa ruveta tulemaan näitä videoita, kun tää on niin loistava peli. Uskokaa, että älkää. Kokeilkaa. Minun nimi on täällä ainakin Koraalita. Niin kova niin. Kattokaa. Oikeesti tää on niin upea peli. Tää on niin hyvin suunniteltu kaikkea, että tää ei voi vastustaa. Tää on huippu. Siinä oli nuukku. Ai tuopallahan se. No minä kyllä. No niin, ihan alkoi Tiddikaan. Näin kaikki 4. No niin tässä. Nyt pääsee vähän pelaamaan. Tässä on semmosia tehtäviä, joita pitää nyt myös tehdä. Sori niistä alkuäänistä, mutta oli vaikka kyllä, kun oli niin hyvän kuuluisia. Mitäs tässä pitää tehdä, mä en muista. Tää pitää antaa hitpaa-juttua. En halua olla minä. Älä tulekaan minulle. Minä otan sinulta. Mitä se? Vähän mahallakin lehtiä kaiken. Mitä mun pitää tehdä? Tähän. Aivan sulla katsoa minua. No niin, nyt lähtee hirmusetit.
fuck. Minä jäin. Onpa sama. No. Vittuun juulilla. Ostetaan piirakkaa. Ostetaan piirakkaa ja tämmösiä cheese-ruiskuja. Se ei ole sitten kusta. Vaikka te luulette sen, se on kusta, mutta se ei ole kusta. Just ei. Steak. Tämä on tämä ärsyttävä peli. Ihan sama. Kaksi. Kaikki vähvetään. Oliko siellä itse pisteet? No, toinen pääsee eteenpäin. 2. 3. Jos taas kaikki pääsee eteenpäin, niin laulaa. 3. Oi, loloi. Mähän pääset taunaa. Ja, goddammit. Niin tietenkin. No niin, mä olin kohdalla yhtä tipnaa, haha. Ja vitte. Mitä ihmettä? Eiköhän se tämä video ollut tässä. Exit back tämä. Niin, eiköhän se tämä video ollut tässä. Se on moro.